On kyllä aika viiliä, joo. Sunkonen on koko päivä ollut tuolla pöydällä. Ei tätä koripyllä. Nyt on perällä tuossa eri moodissa, ne vilkkuu enemmän rikki. Mä kuvittelen kyllä. Laittaa väriä nopeasti. Niistä ei oikein kyllä oikein ottanut selvää, että miten nuo pelaa nuo perälavatot. Milloin se vaihtaa väriä. No nyt se toimii mun mielestä eri lailla päästä edes. Mä luulin, että toi orientaation hahmottaminen olisi vaikeampaa. Niin kun mä oon nähnyt tätä vaan videossa ennen, mutta tää on niinku, kyllähän ton näkee. No lavat on hyvä, kun sillä on tolleen nuo värit, niin ton näkee hyvin. Vittu pakko hankkii yölavat, saatana. Kyllä lentää päivälläkin. Ei ne päivällä kyllä auto varmaan saa. Kyllä ne näkyy varmaan. Ei levy näy. Ja tuossa ottaa tuo peräroottori, se on paljon parempi kuin se perinteinen, että on puomi ympärillä. Ei kyllä tää on parempi. Se puomi häiritsee. Sitä mä just tarkoitan, että tää on parempi. Kyllä tekee niinku testiklipit. Asikoistasella ei vittu ei mitään. Ei muuten näkyy. Kyllä veti hyviä kauas. Mä niin haluan ton. Mä niin haluan ton. Niin kun mä muutenkin lennän niin lähellä ja pienessä tilassa. Oi vittu. Mulla on nyt se sapi joku, mutta ne on liian lyhyet varmaan. Joku 680 valolavat varmaan löytyy jostain. Ei kyllä harmaita hajuakaan mikä semmoista hapesi se akku siellä. Ja sen jälkeen ne sammuu. Se on joku kiinteä. Joo, se on leivottu sisällä. Vaikka mulla saattaisi olla, että se on hämärä muistikuva, että mä joskus, mutta siitä ei kyllä mitään hajua, että missä kunnossa se akku on. Saatikka mitään akkuisia hakkaa. Eikö sinä tarvi ruveta tekee mitään siirrettyä Tuohon pitäisi vaan vähän käsittää elektroniikkaa sen verran, että se tuo ympyräisiä piirtää sinne vähän muualta. Näähän on ne Magic Blades, näähän on semmosia. Tänä maksaakin helvetin paljon. Jos tän teki sitten, niin ei se... No joo, jos ossa. Joo, tässä aika yksinkertainen.